Jaha. Mites täällä, onko selvitty jo harmituksesta? Mä en osaa siihen vastata. Tultiin sieltä Espanjasta, oli hirveän lämmin ja täällä on hirveän kylmä. No, onneksi meidän yhtiö myy tämmösiä takkeja. Jos tarvitte vielä, niin XS, S ja L kokoa löytyy, niin menkää verkkokauppaan. Tää on lämmin, nimittäin tämä oli helppo. Ja se tuli mainos samalla. No ihan vahinko. Oli aika... Ja pakko pistää yksi Lumon itse mainostaa. On kirkas. Semmonenkin. Näitä lipsahtelee näitä mainoksia. Joo. Ei voi mitään, kun joka tavara on hyvää tavaraa. Niin, oli niin järkyttävän kylmä, niin oli takki haettava. Nytkin tuntuu, että olisiko Milkkari hanskaa tulla tarjolla. Se on siihenkin lipsahti. niin. Pääsis tästä kohomeisista käsistä eroon. No voisitko sä kerrata vähän, että mitä meillä on nyt niinku pläni? Pläni? Mehän tehtiin semi pitkälle jo pläni siellä ennen kuin sieltä lähdettiin pois. Joo, se oli hyvä. Me tehtiin siellä aika yksityiskohtainen lista kaikista puutteista, mitä meillä puuttu tavaraa. Tätä mainoskatkoa sä et halua missata. Ei, koska tää on... Onko nyt hyvä? Sä oot jo napilla, että kelaa. Nyt ei voi kelata. Nyt ei voi kelata. Jos oot yhtään mersumies, niin tän sä katot. Ja tää on mainos on Car Vertical. Joo. Perinteinen. Joo. Joilla auton historiaraportti rekkarilla tai VIN-numerolla. Ja nimenomaan historiaraportti. Ja tässä autossa on historia. Onko? Meillä on esimerkki ajoneuvo. Joo. Mercedes-Benz 190. Eli V201. Kyllä. Se on mukavan näköinen auto. 88. Oi. Se on kyllä matala listainen. On, mä en just sanoa, että matala listainen. Niin, on pikkulistainen, joo. Katsotaan tämä, mitä tietää tämän ikäisestä autosta. Se sanoo, että vahinko. Ylläri! Mä vois sanoa ilman raporttia vahinko. Antakaa mulle 10 €, niin mä voin ilmoittaa vaan, että vahinko. Kemppiperä ja veetty lumihanke. Ja täällä on kuvat. Te oltiin väärässä. 88 on tietysti korkealistainen. Jaha. Kyllä se on mahdollinen sinisellä sisustalla. Oi. Voi kuinka muistot tulvivat. Joo, tää on rikki ollut käynyt. Ei voi ihan varmasti jo liikenteessä takaisin. Vahingoittanut 2 kertaa ja voin sanoa, että vähintään. Joo, se on aivan selvä. Kato vaan mikä Sedan 88 2-litrainen. Sitä ei pysäytä mikään. Eikö tää varmaan pensuvehe, uskoisin. No, joka tapauksessa Mercedes-Benz 190, tämäkin selvisi Car Verticalla kuvien kerran. Jos oot ostamassa tämmöstä 5 € rotteloa, niin käytänyt vähintään meidän koodia Black Smoke, sillä 20% alennusta raportista. Takaisin video. Kiitos. Sitten kaikista osista, mitä pitää valmistaa, varaosat, työkalut. Ja nyt on toteutettu sitä listaa, on käyty ostoksilla, hankittu vino tavaraa. Ja sitten niiden lisäksi samaan kuormaan liittyen niin paramoottori tai se hajonnut moottori sieltä, missä on laakerit mennyt. Se on tulossa, vielä ei ole vielä tullut. Täällä on moottorinumero 3 ottaa kantta. Tuo itsessä on Davin kansi. Siitä tulossa lisää myöhemmin. Ja täällä on muutamat hehkut ja sitten kansi tähän moottoriin. Nyt se Toplox Pack niin nakata tuohon liiman kanssa. Kannen tiivistä ja piekkirenkaat. Sitten se damperi homma nyt on suunniteltu kokonaan uusi malli. Hyvässä yhteistyössä Kenaksen kanssa. Siinä on semmoinen paja, että jos tarvit semmoista ratkaisua, mikä ei ole vielä olemassa. Eli jos on tarve jollekin, jonka joku on jo kehittänyt ja keksinyt, niin se todennäköisesti ei ole halvempaa piirtää uusiksi ja tehdä billettinä. Mutta jos on joku tuote, mitä ei ole vielä olemassa, semmoinen tarvitsee kehittää, niin suunnittelutyö ja valmistus niin on sitten viimeisen päälle Kenaksilla. Täytyy sanoa, että on niin asiakaslähtöinen palvelu siellä, että me on tehty yhteistyötä, mä oon piirtänyt kuvia, mä oon tehnyt mittomisia, että paljonko meillä on tilaa täällä.
ja tehnyt kuvat, niin tavallaan semmosen mallikuva, että minkä verran sillä on tilaa tehdä. Ja Genaxi on taas sitten piirtänyt sitä valmista damperia. Ja on niin lähetetty ristiin malleja, että on voitu molemmat vertailla, tarkistaa mittoja, että kaikki on halutulla tavalla. Joo. Ja nyt on aika kova luotto sitten siihen, että se on halutunlainen. Ja toleranssit on kohdilla. Mutta joo, Kennetti pyysi sitä siitä mainittamaan, että tosissaan, että jo valmiita olemassa olevia tuotteita, että niiden kilpailu on vaikeeta. Niin. Mutta tämmönen tuote, mikä pitää kehittää. Niin kuin, joo, Rossilla on damperi tähän ja sitten on tämä edeltäjä. Mutta käytännössä se Rossi ei millään tavalla mahu olemaan siellä. Ja Niin se on siis, niin Rossilla on 2 periaatteessa. Joo, Niillä on se M104, joo, ja mikä sopii kampuraan, ja sitten on 606. 606, eli tämä dieselimalli. Niin. Mutta Molemmat liian isoja. Niin, molemmat on liian isoja ja Rossilta on kysytty ja heillä ei onnistu tähän aikatauluun valmistaa uutta mallia. Niin, nyt sitten Genax oli erittäin hyvä vaihtoehto, että on piirretty uusi. Tehty huolellisesti se kehitystyö, laskettu minkälainen pärinävaimennus sinne halutaan saada ja sen mukaan sitten toteutettu. Tälle iltaan pitäisi olla kaikki osat valmiit ja Sorsa laittaa rahtitaksin liikkeelle ja Niin, Sorsa lähtee Joensuusta tuomaan. saatan valeheilla, että meinasin sanoa, että 2 tahtia, mutta ei mennä sanoa onko 2 tahtia vai 4 tahtia, mutta Kotaari lähtee tietenkin tulille ja tuuttaa reppuun täynnä dampereita tänne. Joo. Niin niitä ei ole vielä edes ihasteltu. Ei. Mennyt, että ei tyhjällä mahalla ei ruveta katselemaan mitään. Niin nälkä oli, että ei pystynyt. Matkustanut vähän tuolla tien päällä nämä vermeet. Niin millä kyydillä? Kotaarilla. Kotarilla. Sisäajo. Oli puhe, että laittaa joku kampiakselin päähän, että saa tasapainon. Mutta ei sitä kuitenkaan, se oli repuusa. Ja mahtava support ja sen muun muassa Heinosen porukasta. Tai fanina tunnettu Sorsa. Pitäisikö meidän siivottaa pöytää? Ei, kyllähän tää on ihan siistiä. En oo yhtään sinutta näin. Siinä On kyllä kieltämättä aika kaunis setti. Sulla on vähän katoppa urat viimeisen päälle. Voisin kuvitella, että menee... No annapa vähän mallia, niin mä käyn pyyhkäseen teille samanlaisen tuolle. Millisellä laikalla? Joo, kyllä tuon tekee. Oliko se sun tekemä se edeltäjä? Joo. Onko nuo niinku päittäiset nuo? No nämä on päittäistä. Niin. Joo. Jännitys tiivistä. Nui. Ja siellä, niin tottahan siellä pitää sisäpuolellakin olla. Pitää sillä olla. Olisitko sä tiennyt sitä? Kyllä mä olisin laittanut sinne. Oisitko? Ois. Multa olisi jäänyt ehkä laittamatta. Semmonen. Ja sitten on... Mitä? Onko niin hyvä sovitus, että se on... Tiputa lattialle. Ja sitten leikataan seuraavaan kuvaan, niin se on auki. Ja sitten porukka saa arvata, miten Lasse teki. Anna tuossa puukon väliin. Sillä se lähti. Sitten. Täällä on tämmönen viiste toisella puolella, tällä sisäpuolella. Joo. Sillä asennussuunnalla on silloin väliin. Niin viiste jää ylös. Niin se tulee niinku tavallaan näin, joo. Se jää tavallaan tänne ja sitten pohjalle. Niin se jää tuonne. Sitten kun painaa tuon, niin se pitää, ettei ne ourenkaat lähde karkaan tuonne. Tää onkin jännä. Jännä juttu. Kuinka tiukka tämä on. Se on varmaan tarkka, että se lähtee suoraan menee. Pitäisikö olla vähän jotain
Lubrikantti. Niin lubrikanttia. Ei. Menee pöytä pois. Ei. Pöytä menee ainakin poikki. Se on tympiä. Miten tässä sitten teet mitään? Joo, ensimmäinen reikä meni. On se joku piukka. Piukka. Ottaa jykevämmät vehkeet nää painaa sen. Joo. Rässi. Kuulee sen pitää olla aika tiukka. Se on varmaan vähän erilainen ollut se Orengas. Mitä on testattu, niin se meni sillä niin käsin painamalla. Mutta tää ei ajo. Se kyllä tuntuu ihan hyvälle, kun tuo ensimmäisen Orenkaankin saa tuonne lähtemään. Joo. Sä hait pultteja kans. Pultteja, joo, kuningaspultteja. 12 ysejä. 12,9, mikä se on? M14, 16? Ei, 18 kertaa 1,5. Kuningaspultteja saa laittaa tiukkaan. Mikä on momentti? 4,5 nyttonia varmaan laitetaan. Eikä joudumme lähteä nyt työkalukaupoille. Työkalukaupoille joo, ja jytympi momenttia vaan. Siisti tuote. Laatu on erinomainen. Näkyykö se merkkauskin? Miten se peilaa sulle kivasti? Ja sitten toisella puolella Kenaks. On kaikkia, kato täällä juttuja. Laturin vapaapyöriä on uusia täällä, tehdään oikealle offsetille se. Elikkä siis Sinne tulee simmiväli. Niin. Mennään nyt lähemmäksi sitä Mersu-vakio hemmilinjaa näitten kanssa. Aha. Katsotaan hetken päästä lisää. Niin tehdään. Otetaanko vähän pullaa? Otetaan. Sorsalle pullaa. Ei se näy, kun se on tuolla pimeässä. Ei se halua olla mukana ollenkaan tässä. Ottaako sorsa Meidän kuriiri. Kiitos aivan mahdottomasti. Kiitos Kenaksille myös. Joo. Täytyy kyllä... Jos tarvit jotain kustomosia, niin ottakaa ehdottomasti yhteyttä. Joo. Joo, mites täällä? Käytiin Espanjassa pyörähtää. Joo. Käytiin hajottaa sille vehkeet. Damperi paskaksi. Järkistää möi moottorinkin. Ei hätää! Paketti saapunut. Trodo. Katsoppas. Katsoppa. Ja Mahlea. jos sieltähän sä näet kätevästi rekkarilla. Joo, niin näkee. Meidän kilpailutussahan ei valitettavasti ole rekisterinumeroa eikä tietoa. Vaikka olisikin, niin ei se tietäisi mikä moottori siellä on. Mutta meillä on Daily Driver KMK 170. Saa käyttää, ei ole pakko. Siinä on 648. Eli jos sulla on kilpuri ja 648, niin KMK 170. Siinä löytyy aina oikeat osat. Me käytettiin sitä rekkaria ja meille tuli paketti. Vähän kaikkea. Siinä on vähän kaikkea. On. Ja Black 50. Sillä ilmaiset toimitukset yli 50 € ostoksesta. Mäkin tuli ilmaisella toimituksella. Joo. Kyllä. Ei mitään. Me olemme kiitollisia, että saamme käyttää sitä. Me olemme kiitollisia ja ole sinäkin kiitollinen, että tarjoan sinulle tämmöisen mahdollisuuden. Tilaa sieltä, käytä meidän koodia, niin sieltä tulee taas WhatsAppia. Joo. Good boys. Joo. Kyllä. Hyvä. Kiitos. Me jatketaan kasausta. Jatketaan. Tuliko sä katsomaan juttuja? Joo. Kierron näköisesti siinä. On. Se ei kerro koko totuutta. Ei oikeastaan edes puolia. Kato. Onko? Ui! Onko? Se oli äärimmäisen kiva sopivuus. Sitten se on sen verran, kato koholla, että laitetaan rikka. Siinä on sopiva puristus, kun se tuohon voitaan kiinni. Onko vähän? Siinä lukee autoverdi. Siinä lukee. Siis tuo on niinku öljypumpun veto. Joo. Tämä on tämä autoverdi ja tämä rulla. Että kun se on tiukka siihen. Se on kyllä, se menee niinkö... Hyvä ääni. Se on iso ääni, eikä miten kova ääni. Miten sä huusit? Jotenkin silleen se meni. Joo. On aika kiva. Tämä on Kenaksi valmistama tämmönen. Tässäkin on niinkö hieno detaili. Elikkä me ei niinkö keskityksen kautta keskitä toista kappaletta ja kolmatta. Vaan tämän keskitys on tehty tähän ensimmäiseen kappaleeseen tänne runkoon. Niin ne keskittyy samaan kappaleeseen. Niin. Eli tämä ja tämä keskittyy molemmat tuonne keskelle. Eli sillä saadaan niinkö epäkeskeisyysheittoa pois.
on aika hieno asia. Sitten Joo. tilattiin Tuo O-renkaita. ihmeellisiä pusseja. 3 kappaletta ulkohalkasijalle. Sitten tulee 3. Pitää oikein erikseen sanoa, tää pöytä ei oo niin likainen, kun se näyttää kamerassa, että tää olisi likainen, mutta se ei oo. Mutta mä oon sitä mieltä, että se voisi silti. Täällä on joku törseli käynyt hitsaamassa. Mä en arvosta yhtään tämmöstä. Hiumakoneella käydään pöytä läpi. Niin me käydään läpi. Se pitää olla niin, että saa laittaa kanneen siihen, eikä tarvitse pelätä niin, että silloin Joo. nöylit painaa jälkeen. Mutta meillä on tavallaan erilaisia toimijoita näissä samoissa tiloissa, niin joudutaan elättämään. Kyllä. Ja Tosiasia. meillä on vasta tullut tuo hitsauspuoli. Itse asiassa sinne ei ole vielä edes levyä pöydässä, mutta Niin, siinä on vielä vaneri, Joo. on vielä rosteri. Täällä on vielä nuo päätyrenkaat, 2 kappaletta. Näistä oli puhetta. Nyt aikataulusyistä ei ole vielä pinnotettu. Mutta käytetään vielä pinnotuksessa nämä osat sitten. Koska Joo. nämä punttikin on semmoista materiaalia, että se ruostuu, kun se saa kosteutta. onko? On. Ei kuulosta nyt hyvältä. No niin. Selvästi tiedät, mistä puhut. Mutta rauta ruostuu, sillä on semmoinen ominaisuus. Ja onko? On sillä. Se Käytetään pinnotuksessa. Meillä lähtee nyt nämä ekat osat Irlantiin. Ne pärjää kyllä ilman pinnotusta. Käytetään vaikka Joo. vähän silikoonia tai jotakin. Meillä on periaatteessa moottori sillä mallilla, että tuon voi jo asentaa vai? On se siinä. Kantta ei voi vielä laittaa, kun ei ole muttereita, mutta Joo, se on mutterita vaille. Mutta on meillä siinä saa laittaa damperi paikalle ja sitten kiristäjä, jos saa värkätä valmiiksi laturi paikalle ja offsetti joo. kuntoon. Kiristäjiäkin oli tullut, Joo. tai ei tullut vaan haettu. Haettu, joo. Kiitos Aleksi Harju Motonetista. Tää ei ole varsinainen mainos, mutta Motonet Kokkola niin. palvelee. Joo, se on hyvää palvelua ollut. Että näitä rattaitakin, tää ei ole Mersun ratas, on pyydetty, että haluttu saada isommalla kehällä. Niin ne on sitten käynyt katalogia läpi ja ehtinyt meille sopivan ja tarjonnut, että tämmönen vaihtoehto. Niin kiitos siitä. Nyt tälle modataan vielä vähän sitten simmiprikalla tämä offsetti sopivaksi. Ja sitten kiristäjät pitää tietenkin, tää on Volvosta tämä kiristäjä. Oho. Niin modataan tätäkin vielä vähän, niin saadaan se sitten mahtumaan sinne halutulla tavalla. Ikästi. Tuo oli tietysti suunnitteluvaiheessa jo katsottu, että mitä dimensioita siellä on olemassa. Joo, ja se ei varmasti ole millään lailla salaisuus. Eli nyt sitten miten tätä on tehty, niin meillä on olemassa se Rossin dampperi. Joo. Mä en tiedä miten se oikein Tässä. aloittaisi. Tässä. Joo. Se on M104. Tää on M104 Rossi. Ja sitten me myydään sitä 606 Rossia ja CDI-moottorin myös. Sitten meillä on tää Orkkis. Me avataan tämä keissi vähän isommin. Joo. Ja Rossilta on kysytty, onnistuisiko tehdä. Meillä ongelma on se, että tuolla ei ole tilaa. Se halkaisee, tämä kehä sopii, mutta tämä takalevy ei sovi. Ja tässä Rossissa on täällä vulkanoitu pinta. Ei ole mahdollista pienentää sitä, koska silloin tämä on punttiosa tämä. Eli se on sitä Se on noin. parinaa vastaanottavaa massaa. Niin sitä ei voi pienentää. Voidaan ihan demonstroida, mutta täällä meillä on tämä villettikikkare. Ja syy ei ole sen, vaan syy on se, että meillä pitää olla se kiristäjä. Ja se tulee vähän pienemmälle kehälle jopa mitä tämä. Niin tämä on nyt niin iso tämä rautanen, että se menee vauhtiarilla tuonne asti. Se pitäisi olla täällä sisällä. Niin se ei ole mahdollista käyttää tätä damperia tuossa. Sitten sen takia on pitänyt lähteä tekemään uusi ratkaisu siihen. Joo. Ja tuo remmipuoli on todettu toimivaksi. Niin tää on muutettu. Eli nyt ollaan mitottu tästä, minkälainen tämä on tämä navan kiinnitys. Toki Kenaxi on tehnyt jo aikaisemmin täällä tämä kikkare, mitä on käytetty tämän ammattitalousen damperin kanssa. Siis tuo on. Niin tämä on Kenaxin tekemä Kyllä. osa, joka on ollut 2 kautta käytössä. Sitten meillä oli tuossa välissä se damperi. Ei käy sitä sen syvällisemmin. Tässä ei haluta pahoittaa kenenkään mieliä. Eikä kenelläkään ole syytä pahoittaa mieltä. Mutta nyt oli tarve tehdä uusi damperi. Tehtiin se kokonaan uusiksi. Ja se on tehty nyt niin, että näistä on mitottu. Me on tehty 3D-kuva
mikä vastaa tätä keskiötä ja sitten tämän mitoituksesta. Ja nyt on pitänyt saada tehtyä se niin kuin ATI-tyylillä. Ja ATI-tyyli on nimenomaan tämä, että siellä on tämmönen ihan perinteinen neliskanttinen puntti, jossa on O-renkaat pyöreillä säteellä tehty nuo niin pyöreät pinnat O-renkaille. Ja sitten näitä on katsottu, laskettu minkälainen massa, mille halkasijalle. Meillä määräävä tekijä on tämä halkasijan rajoitus. Tämä on 153 milliä halkasijaltaan ja tämä takalevy on täällä sama kokoinen. Mutta tässä tosissaan niin tämä on nyt kampiakselilla oleva massa. Ja se värinää vastaanottava voima on tämä, joka on sitten tehty tänne akselin sisälle. Joo. Tämä on periaatteessa ATI-tyyli, mutta ATI on 4-osainen, tästä on tehty 3-osainen. Tähän hubi-osaan, mikä tulee kampiakselin päälle, niin sama osa on tehty tämä takalevy ja tämän sisäosa. Tähän liittyen sitten ollaan tehty hyvää yhteistyötä. Mä oon piirtänyt kuvaan, mittonut tuo jakokopan kanssa, minkä verran on tilaa, kuinka paksusti voidaan laittaa materiaalia mihinkä kohti. Sitten tänne on tehty ylimääräinen viiste tänne, jolla on tehty vahvuutta. Täällä on se nurkka, mistä se hajosi. Siinä oli huomattavan vähän materiaalia, nyt tuossa on suurin piirtein 8 milliä. Joo. Siitä se ei tule katkemaan enää. Joo, tää puntti on sitten mitoitettu sopivaksi. Sitten O-renkaat niin, että saadaan tilaamalla uudet. Meillä on pussilliset tuossa vielä O-renkaita. Että pystyy huoltaa. niin, lähtökohtaisesti me ajetaan nyt ensimmäinen kisa, me otetaan auki ja katsotaan ja voidaan vaihtaa uudet O-renkaat sinne. Jatkossa me voidaan tehdä näiden huolto sitten itse. Ja kaikki kuvat on mulla ja luonnollisesti Kenaxilla tähän liittyen. Käytännössä viikon sisään on tehty. Siellä tuli tarve ja se tuli tietoisille Espanjassa. Mutta nyt viikon sisään on käyty läpi, mitä lähdetään tekemään, mitoitus, hankittu materiaali, tehty koneistukset. Piirretty kuvat, käyty läpi, tarkistettu, tehty koneistukset ja nyt meillä on kappale tässä. Joo. Niin tää on kyllä ollut semmonen uskomaton, niin kuin mä juttelin Kennetin kanssa, niin älkää oottako vastaavaa palvelua. Sitä harvoin pystytään missään olosuhteessa tarjoamaan. Meillä oli kaikki tähet kohillaan ja tarve oli kovaa. Joo. Niin, tässä tapauksessa se onnistui. Joo. Ja kiitos kuuluu Kenaxille siitä ehdottomasti. Hieno projekti, nyt pitää saada laittaa tämä kasaan ja Kappaleet kiinni paikalleen ja ohjausjastin paikalle ja sitten katsotaan vielä remmelin ja offroadit kuntoon. Joo. No miten muuten? Täällä on hetkinen, mitähän se on tuonne? Me edetään nyt, se on 21. päivä ja mitä me katsottiin, että 30. päivä viimeistään pitäisi lähteä tuo moottoripaketti. Joo. Nyt on vähän tiukka setti, meillä puuttuu kansirunteista muttarit. Joo. Meillä oli varattuna yksi setti, mutta on löytynyt asiakas, joka on halunnut ne ostaa ja ne on myyty. Köyhyyksissä myyty. Köyhyyksissä. Tässä ei oo rahaa liikaa tässä touhussa. Me yritetään tässä liiketoimintaa harrastaa yhtä aikaa, vaikkei se aina näytä siltä. Se on semmoista. Niin tuolla on moottorin lisäksi niin tulee iso täydennyskuorma työkaluja ja varaosia. Joo. Nyt vähän koitettu skarpata, kun jos sattuneesta syystä vähän otti päähän tuo Espanjan reissu. Niin. Joo, että ei mitään vastaavaa tarvitsisi tapahtua. Usko mun pitää rässillä painaa tän. Ei se ihan mene. Ei se ihan tuolla painolla mene. Pitäisikö mun kokeilla? Joo, 1000 kilometrin voimalla. Lähinnä alaspäin mulla on enemmän tarjota. Ai niin joo. Elopaino. Joo. Tässä on yksi huono puoli. No se, miten keskellä siellä on se... Mikä tässä vaan mättää? Muotaöljyt. Kyllä se on. paljonko sulla tulee kilopondia, kun sä painat yhteen noin? 1200. 1200 kilopondia. Painapa tuosta 1200 kilopondin voimaa. Ei mulla on nyt, se ei oo käytössä. Joo. Se on täällä, tuosta ei oo ihan pois. Eikä tästä. Ei oo maukka tuo.
Mä voin sitten, jos ei mene, niin mä voin ottaa vasurille. Kaasuttaa sen kuntoon. Kaasuttaa. Asettuuko se kaasulle? Loppuviimein, onko kuin hirveästi vehkeitä kahvia? Kerran ainakin Ruotsissa. Niin kaasutettu kuntoon. Kyllä. Niinkö? Kävi 5. Vähän tämä rokaa, mä löin lämään pohoja. Niin kuin oli mitä 8 sekuntia lajittelu. Suuttimen roska. Suuttimen roska. Nyt sitten. Tässä on semmonen juttu tehty. Tuossa on kato niin immeiset huomaa tasajaolla, mutta tuossa on offsetattu reikä. Joo. Niin siinä on tehty semmonen juttu, että se koppaa ei voi laittaa väärää asentoa, vaan se täytyy aina laittaa sama asento. Tuossa on ne vierekkäin olevat reijät. Joo. Tulee tuo. Tällä lailla nitkuttelemalla. Sinne se menee. Se on ihan vinosa, mutta eikä ole vinosa. Se mitään vinosa. Se on suorassa, mutta Suorassa, mutta ei pohjassa. ei ole aivan pohjois. Eikä aivan jakokaan passaa. Ei. Pitää etsiä oikea jako. Täällä olemme jo edenneet tähän vaiheeseen. Näytetään ottaa toki pois tämä. Siksi aikaa, että dampperi pultutaan tuolta kuningaspultilla kiinni. Juu. Joko se kuuluisi jo? Kyllä se kuuluu. Puolella vai? Puolella niin saa meidän ääntä ollenkaan tuohon mikkiin. Tuon. Ei tuo. Miten tuolla on hattu tullut väärälle puolelle? Niin alle. Niin. Riippuu mistä päin kahvia. Se piti tulla tähän. Piti. Tai en mä tiedä siitä, mutta päälle sen piti tulla. Niin se meni niin pahasti pieleen. Pojat. Sulla on kamera väärinpäin. Joo, nyt näyttää paremmalta. No niin, lossataanpa sieltä vielä. Otettiin tämä irti. Joo. Se oli siitä koneesta, mikä... Anteeksi mä lossaan. Editoi mulle silmälasit päälle. Joo, se. Joo, Niin käytettiin mitä? tämä pois, kun Lasse huomasi, että se oli kiila vähän. Ei niin kiila. Okei. Haluatteko te sanoa mulle edes, kuinka lähellä oli, että olisi tullut Exodus Irlannissa? Eikö ei tuo kone ole siellä paikalla? Mä en tiedä mitä siellä on. En tiedä. Se on hyvä Se kone. on hyvä kone. On tämäkin kohta. Oh. Otetaan täältä parasta. Nui ja nui. Siitä. Tuolta se niinku kuuluu näyttää. Jotkut pienet pojat laittaa tähän niinkö... Kato, kun tässä on tämmönen juttu. Esitelläänpä tämä Mersun kiilaratkaisu. Joo. Tässä on 2 tämmöstä puolikuumallista kiilauraa. Joo. Ja tässä kohti on se jakoketjupyörä ja öljypumpun ketju. Ja sitten dampperi tulee tähän. Joo. Tämä on tämmönen peltiliuska vai. Tämä on asennusta varten. Täällä on kiilauraa sitten ihan niin kuin normaalisesti. Joo. Tämä asettuu paikalleen ja dampperi perään ja sitten tällä kuningaspultilla vetästään se kiinni. Niin se ei perustu tähän kiilaan. Eli jos tähän joutuu tekemään normaali kiilan ja tämä liikkuu niin, että se joutuu hakata sitä kiilaa vasten, niin se ei ole niin hyvä juttu ja niin ei saa tapahtua. Ja sen takia se on ihan ok, että siellä on tämmönen pikku lirvake. Se on niin vaan asennusta varten. Sitten tähän vetään 320 newtonia tuo, niin vakiomoottorissa se pysyy paikallaan. Se on niin paljon pänninkiä, että se krymppi tässä akselilla, tässä ei ole paljon, mutta sen damperissa vähän enemmän. Ja sitten se puristusvoima pitää tämä paikallaan. Meillä se tahtoo hirviänä väristä, kun se niin nopeasti kiihtyy ja hiastuu. Yhden iskun teho on niin kova, että se matkaa tämä. Niin. Meillä on nyt lujempi pultti ja momenttia kasvatettu, se vetää tiukempaa. Ja sitten damperissa on krymppi vähän isompi kuin vakiona. Semmonen juttu, mutta edelleen käytetään tätä alkuperäistä kiilaa. Sydämiä. Mutta ei semmoista niin kuin se oli se toinen. Siinä puuttuu nämä taivutukset tästä. Oli häipynnä. Nyt se tulee. Vihasen. Nyt on kyllä niin leso kävely, että se on varmasti myynyt jotain. Eikö se on ostanut? Mä oon lopettanut ne hommat täysin. Okei. Joo. Ostot vai myynnit? Sekä että. Okei. Varsinkin myymisen.
Nyt Robertti on laittanut kannen niin alapuolelle. Se on, joo, mutta tiedätkö mitä? Mistä se tietäis? Mistä se tietäis? Jos se olisi ruotsinkielinen, Joo. se tietäis. Top lock. Joo, niin on. Joo. Niin. Mutta on se kansikin tulee päälle. Tulee, mutta ruotsinkielessä se oikein painotetaan. Joo. Että se tulee Joo. päälle. Joo. Meille pitää erikseen sanoa. Top lock. No ois mullekin pitänyt erikseen. Joo, ois pitänyt. Näköjään. Mä tein vaan mitä käsketään. Ai hyvä. Mä otan tämän. Ota sä tuo. Teemu. 7 minuuttia olin poissa, niin nyt on damperi kiinni. Ja minkähänlaisella momenttivarrella hän meinaa kiristää sen? Katsotaan, vähän jänskettää tuo. Periaatteessa me saatais tuohon fylliin ja niin tämä pitäis olla mahdollisimman suorassa. Niin. Kun muuten se lähtee vääntämään tuota levyä. Kun siinä on jonkun verran sitä momenttia. Niin sä väännät niinku softatun 200 cc. Tuolla on arppirasva välissä tuolla. Kannan ja rikan välissä, että se pyörii sieltä. Tai siis ei, kun siis nimenomaan, että pyörii sieltä. Ja tämmöisellä induktiolämmittimellä lämmititte. Joo. Sitten vielä vähän päntättiin. Pystyykö tuo tuossa? Se ei otako kokkeilla. Se ei auta kokea. Mä tällä vaan hurautan sen jenkalle. Noin. Lasse vääntää nyt softatun 200 cc ei voimia. Niin sen verran. Niin. On kyllä valtava varsi. Mihin se on asetettu? On 320 nyt on asetettu. Ole pultti. Se pultti saa sillä siipeisessä. Ei saa olla kynppi. On kyllä miehekäs varsi, ei voi muuta sanoa. Ja tämä pääkin on tämmönen nyrkin kokoinen. Katsotaan katkia, jos vähän. Kovaa pultti piti laittaa tuonne. Kova. Heittää voltin tää koko. Ei tullut vielä vasta. 320 on tuossa. Joo. Se on vakio 200 cc. Okei. Sitten vähän voimaa lisää. Niin softattu 200, niin 320 newtonia. Eikö se oli se vakio? Vakio. Joo, nyt tulee 450. Joo. Tää on niinku tappisa pidetty. Jep. Sieltä on otettu viimeisetkin vakiosuuttimista irti. Katsotaan mikä antaa periksi. Yleensä heikompi. Mä ajattelin, että se on tää moottoripukki. Joo, se mua eniten epäilyttää se pukki. Se oli. Siinä. Paljonko se oli? 4,5 newtonia. Joo. Ei se hirviästi oo asteita lisää. On se ollut joskus piukemmassakin. Onko? Pitääkö kokeilla huiksella, että 500? On se raaka. On se hurja. Nyt menee jo 270 sentin. Kohta ollaan jo kutoskone. Joo. Vähän hirvittää tuon pukin puolesta. Joo, hirvittää raakasti. Noin vai. Sekö oli 500? Noin 500. Se on kyllä nyt on hyvä. Se oli niin vähän asteita tuo. Haluatko sä tussia? Mä en tiedä yhtään, ei mä merkkasin sen. Sä olit, joo. Niin mitä et tiedä yhtään? Niin se, että saako tätä millään norsupyssylläkään auki. Niin. Sitä en tiedä. Joo. Tiedätkö mitä Lasse? No. Meillä jää öljypumpu ketju täältä pois. Tiedätkö mitä? Remmistä oli jotain puhetta. Eikö niin joo? Niin tämä on remmikone. Tää on remmikone. Sinne ei tuu mitään, Robbe. Harmillinen tilanne. Keveen sormu tuonne hampaat pois sit. Joo. Pois. No mitä remmilinjassa sanot? Otapa kameralla semmonen tsiikaus sulla joikalla tuo. Passoa. Otetaan. Mutta se voi jää hetkinen. Tälläkin. Ei voi ehkä. Ei voi jakkaa. Eikö tuolla ollut viimein tuolla? Joo, meillä on uusi tuota. Toki ei sitä tästä voi oikein tähätäkö. No kyllä sen voi aika hyvin. Jos ajatellaan. Niin, Ei kun pian vaan siinä. On se. No se on tämä turpeempi. Tämä.
Mielenkiintoisempi on ehkä tuo, että meneekö se niin kuin, jos se laittaa tuonne asti, että meneekö se tasa. Ja sehän menee. Että onko tämä ja tämä etäisyys sama. Ja se on. Ottaa millimetri hauseen. Hyvä! Niin, Mä sanoisin, että hyvä pojat. Vaikka ei oo tehnyt mitään. Mitähän se Kenaksi sanoo, kun sitä sille pojitellaan tällä? Joo. Voi olla, että tulee sanomista. On tämä toki mitattu ensin. Joo. Niinkö tästähän nyt ei tiedä varmaksi. Joo. Tää voi olla minkä vaan pumppu. Niin Tai se siis pyörä. Joo. Laita niin se on aina laittaa. Välystä pitää olla. 7,4. Tätähän me saadaan helposti simmottua. Saanko sä pitää sen vasta? Vai käännääksä sen niin, että se näyttää hyvältä? Kato! Oisko niinku harjan keskellä? Se on nyt niinku Jetsulle. Niinku tuurilla vielä. Tuurilla. Niin. Kyllä Lasse lyö kohta. Ja joku muukin. Ei oo ikään ennen käynyt mielessä, mutta nyt kävi. Tuurilla. Joo. Kyllä se on Kennetin Se oli hyvin suunniteltu. Mä itse aina käyn, että kaikki menee tuurilla. Joo. Sitten kun toisista sanoo, niin ei. Ei se aina toimi. Ei ne muut sitten tee vissiin tuurilla. Tämä on tasopintaa, koneistettu tasopintaakin. Tämä ja sitten on suora pinta, missä on pumppu. Eli tää on väkisinkin suorassa tämä. Jep. Eli tämä offsetti. Sitten nyt vielä laturi-offsetti pitää tähän tuohon. Kennetille pitää laittaa kuva nyt. Pitääkö? Pitää. Kyllä se tykkää. Se on kysynyt muutaman kerran jo. Mä sanon, että kun me pojat ollaan niin kiireisiä. Tääkin on kiva kikkare. Rupeaa olemaan kato pillettiä täällä. Kokkolan pillettiä. Niin seuraavaksi pilletti lohko. Pilletti lohko. Eikö näitä ei joo? Tai tuo akseli vähintään. Mä oon kuullut, että sä oot kovasti tehnyt sitä markkinointia, niin tekisikö sen verran meille vielä, että me tehdään pillettilo? Pilletti lohko. Sitten tehdään vedetön kansi. Miten se voi olla semmonen? Betonoitu. Ei, mä luulin, tuossa teräsjöötistä tehdään vaan. Olisiko vähän makia? Olisiko se makee? Ois. Miksi se olisi makee? No mieti minkä koiset kanavat siihen pystyisi tehdä. Joo, totta. Koska siinä ei ole mitään rajoitetta sille kanavan Ei. puolelle. Ainoastaan, että venttiilikki voi olla niin isot, että ne mahtuu vaan olemaan vierekkäin ja aukeamaan. Joo. Ja minkä kokoiset turbot sitä... Kuuliko sä mitä se sanoi? Niin, että miksei meillä oo semmoista. Minkä kokoiset turbot tarvii sitten täyttää ne kanavat? Eikö siinä vapaasti ole niin paljon? Tulee hiki joko aattelee. Joo. Tämä 5. työpäivä on varmastellut rankin, mutta myöskin antoisin. Onko otettu takapakkia? Täällä on akseli taas irti. Se on taas millä mittarilla kattoo ja mistä ilmaa suunnasta. Onko se lintuperspektiivi vai mikä se? Onko tää eri moottori? Tää on moottori number 2. Joo. No mitä tapahtui sille kasatulle? Oota, mitä sä tarkoitat? Niin? Joo, justiinsa joo. Kato, päivät menee tuossa niinku siivillä, niin Joo. niinku Kotkan poika konsana. Se Kyllä. paketti lähti Irlantiin. Se Lähti. saatiin moottori valmiiksi. Damperit on paikallaan, jakopään kilikkeet. Oottehan te IG:stä joka paikasta sitä juttua nähnyt jo Jep. hetken aikaa. Mutta moottori saatiin valmiiksi ja pakattua ja Menee lentokoneella. lentokoneella menee. Tuo ajoisa perille. Meillä on sitten lennot sinne. Keskiviikkopäivä mennään vaihtaa uudet systeemit. Meillä menee lentorahtina vielä semmonen hätäpakkaus. Eli semmoset kaikki välttämättömät asiat. Damperi, vapapyörä ja tarvittavat simmit, että saadaan remmi-ohjaus oikeaan kohtaan. Niin vielä. Niin vielä niin kuin erikseen. Ne vie erikseen Joo. sitten vielä taskussa. On täyskitti menossa lentorahtina ja sitten ne vielä välttämättömät osat viedään. Niin kuin toistamiseen. Niin. Joo. Meillä on niinku tavallaan 2 eri vaihtoehtoa saada ne osat. Joo. Toivottavasti meillä on molemmat sitten. Keskiviikkopäivä, 12. päivä lennetään Dubliniin ja siitä Mondelloon ja bussilla ja siellä kasaillaan se. Perjantaina onkin sitten treenipäivä, 14. päivä.
Se on vähän jännittävä, mutta silti ei niin jännittävä, koska se on aika selvä. Niin kyllä. Nyt on hyvät suunnitelmat ja hommaa sillä lailla hanskassa. Ruvetaan kasaamaan tätä. Tästä moottorista tosissaan meni laakerit ja sitä myöten veivit. En mä tiedä, niin onko niitä esitelty missään. Ei, no Instagram, oliko peräti vaan tuossa meidän support-ryhmässä? Siellä ne on kovia kyselejä, niin ne saa hyviä vastauksia. Täällä on tosissaan näkyy lämpöjälki. Kolme veivilaakeria. Sitäkin vois mainostaa sitä meidän support-ryhmää, mutta ei me ruveta nyt siihen. Ei, se on kyllä ne tietää. Runkolaakerit koko lailla hyvät. Kahdessa vähän se sanomista. Ei niin paha. Ei niin paha. Männät on hyvät. Uudet veivit, uusi kampiakseli, uudet laakerit kassaan. Kansi on viety jo hoitoon, kampiakseli on kaulan kiinnotuksen uusi kampiakseli, vanha on viety roskiin. Sitten on taas kohta 3 moottoria. Joo. Kyllä vain. Homma hanskassa. Eipä siinä, katsotaan mitä Irlanti tuo. Niin, toivotaan, että teidän ei tarvitse lähettää halliksbussia enää. Se on syytä olla valmis. Voin mä näyttää miten tie auki. Aukeako tie? Auki onko? Siellä on vähän RST-stiiliä ja ihan vähän jotain laseria laitettu tuota keulaa. Me on Roppen kanssa otettu tämmönen loppukirja, että On parkit päällä. Syttyykö ne kaikki? Sytti. Onko komia? On komia. Nyt on paneeli päälle. Joo. kytketty niin, että peruspitkänä, kun nämä on päällä, niin tuo alapaneeli on päällä. Joo. Sitten siellä on, Sitten täällä on erillinen nappi, niin siitä niin tulee yöllä päivä. Pitää vähän filtteriä kyllä kääntää, että tää näkyy taas. Ja Ja se on oikein ainakaan puhelimen kameraan näkynyt, että kuin kirkas se on. Ei se näy, ei se, kun sehän kompensoi aina sitä. polttaa selimään. Joo, meillä on samanlaiset omassa ja ne on ihan kivat. Joo. Missä se oli Puolassa saatiin kunnon testi mun mielestä ensimmäistä kertaa? Niin joo. Vai sitten oliko Saksan reissu? Jompikumpi, joo. Kyllä. Kun rupesi olemaan syksy, niin tuli jo vähän pimeä. Joo, nyt kun ajettiin Espanjaan, niin silloinkin päästiin testaamaan yöllä valaa. Joo. Se olisi nyt niin, että siinä on tosissaan vetokoukkuhommat vielä. Joo. Takarauta, mutta nyt nämä kaikki keulavalohommat ja sitten fiksauksia vähän siellä täällä mattoa liimattu ja kaasuhommia laitettu ja saataisiin tämä nyt niin valmiiksi. Saa sitten Teemu ja Paavo ruveta hästäämään seuraavaa projektia. Toivottavasti ne saa itse sen valmiiksi. Pikkukuitti, ei. Nääkään nyt suuttuko pojat pienestä. Ei, kyllä tässä vaiheessa sopii jo kuittaa. Hyvä. Nähdään Irlannissa seuraavan kerran. Tää mun kiusata sua. No. Ei mitään, mä vaan tänne päin kuvat, niin on varovainen. Joo. Mä sanon tähän loppuun nyt vielä, kun saatoin kuvata aika laajasti tuossa tämän klipin alkupuolella, niin siellä ei oo mitään. Ei siellä. Hyvä. Ei mitään, näin on. Joo.